No niin, tästä rakastavaisten näytökseen. Puitteet on tänne luonut kansainvälinen jääkiekkoliitto Libreton, ovat rakentaneet Jalonen ja Morts. Ja sitten pääosia esittävät täällä Leijonat ja Ruotsin maajoukkue. On siinä hienot puitteet. Nyt huudetaan! Ihanaa Leijonat, ihanaa! Ihanaa Leijonat, ihanaa! Ihanaa Leijonat, ihanaa! Tämä on ihanaa! Vaikka tekee kipeää, niin ei haittaa! Ihanaa Leijonat, ihanaa! Tämä on ihanaa! Hellurei, hellurei, lisää ruutia pesään. Hellurei, hellurei Ja voimaa peliin! Hellurei, hellurei Ja pyöritys on villiä! Hellurei, hellurei. Perttää! Ja siellä on 7 sekuntia ennen erän päättymistä. Jarkko Immonen tulee CHP-pisteen kaarelle ja antaa kanulansa laulaa. Nyt huudetaan! Ihanaa Leijonat, ihanaa! Ihanaa Leijonat, ihanaa! Ihanaa Leijonat, ihanaa! Tämä on ihanaa! Vaikka tekee kipeää, niin ei haittaa! Ihanaa Leijonat, ihanaa! Tämä on ihanaa! Nauttikaa, iloitkaa. Loistava oivallus! Nauttikaa, iloitkaa. Ihana temppu, pojat! Nauttikaa, iloitkaa. Olihan säpinää! Ai sentään kun oli ruma taklaus! Tämä on valtaisaa ryöpytystä! Tämä on ryöpytystä! Tämä on isku! Se ei ole isku vyödalle! Se on isku maaliin! Antti Pihlström iskee! Nyt huudetaan! Ihanaa Leijonat, ihanaa! Ihanaa Leijonat, ihanaa! Ihanaa Leijonat, ihanaa! Tämä on ihanaa! Vaikka tekee kipeää, niin ei haittaa! Ihanaa Leijonat, ihanaa! Tämä on ihanaa! Siinä se odottaa. 95. Edellisen kerran Timo Jutila sai noutaa sen. Nyt sen noutaa Suomen tämän hetken johtava jääkiekkoilija millä mittarilla tahansa, eli Mikko Koivu. Hän hakee sen nyt, nostaa sen käsivarsilleen ja näyttää koko hallille. Nyt huudetaan! Ihanaa Leijonat, ihanaa! Ihanaa Leijonat, ihanaa! Ihanaa Leijonat, ihanaa! Tämä on ihanaa! Vaikka tekee kipeää, niin ei haittaa! Ihanaa Leijonat, ihanaa! Tämä on ihanaa! Ihanaa Leijonat, ihanaa! Ihanaa Leijonat, ihanaa! Ihanaa Leijonat, ihanaa! Tämä on ihanaa! Vaikka tekee kipeää, niin ei haittaa! Ihanaa Leijonat, ihanaa! Tämä on ihanaa! Sitten alkaa kuulua hirvittävää meteliä ja sen jälkeen poika viedään sananmukaisesti sinne seuraan, minne se kuuluu, niille pelaajille, joille se kuuluu. Suomi on vuoden 2011 maailman mestari. Yksi miettiä mennyttä kesää, oli ystäviä, aivan peltikin. Nyt on teljetty herrojen vitriiniin, ennen joulua silmänsä raottaa. Ja vielä varmuutta uudesta kodista, muutama kuukausi täytyy se skarpata, kunnes on tullut sen aika Julia. Nyt poika sanoo, se kylpää laulaa ja huutaa, kannusta champagnea, meidän poika on tullut kotiin. Nyt poika sanoo, se valvoo se riekku ja lällää, katselemalla, meidän poika on tullut kotiin. Kevään tullessa alkaa se kiima, alkaa kellosta loppua tiima. Vielä viimeisi tosikoitoksi, yberlevoton meijuuden päästäkin. Vaihtuu vuosittain ystävät naamat, kohtaa poika he syleille saavat. Nyt kapteeni käsille nostaa, halaa suutelee kun omaa lastaan.
IFK. Suomen maailman mestari! Täytyy sanoa, että en ole kauhean monesti ollut yhtä ylpeä suomalaisuudesta kuin tänä päivänä. Käsittämätön meininki. Teitä on niin pitkälle kuin silmä kantaa. Kaikilla on Suomen liput kourassa. Heiluttakaa kaikki, että nämä on kaikkien liput. Täytyy sanoa, aika moni teistä varmaan luki kun ruotsalaisessa Aftonbladetissa oli semmoinen otsikko, että lasten leikkiä. Suomella ei ole minkään näköisiä mahdollisuuksia voittaa Ruotsia finaalissa, ja oikeassa ne oli. Hirveän tiukaksihan se meni se peli. Täytyy sanoa, että varsinkin kolmannessa erässä mä ihan hammasta purin koko aika, että mitenköhän tässä nyt käy. 16 vuotta taukoa, ottelu voitettiin 1-6. Toivottavasti seuraava mestaruus tulee nopeammin kuin 16 vuoden kuluttua, mutta se taas saa olla 2 maalia lisää. 8-1 olisi seuraava aika hyvä luku vai mitä? Sekä joka tapauksessa Slow, joka esittää Mikael Granlundin tribuuttibiisin. Joo, mä näen